Tämän ohjelman viimeinen keksijä on Kaarle Vanamo. En vielä paljasta, mitä hän on keksinyt, mutta sen verran voin kertoa, että hänen keksintönsä ei sovi seinähulluille. Sä oot kehittänyt kiipeilyaseman. Miten tämmöinen toimii? Tämähän on tommonen rullaava kiipeilyseinä. Eli siellä on pari erilaista moottoria. Toinen rullaa sitten hihnaa kiipeilijän sijainnin mukaan. Ja sitten toinen muuttaa tätä kallistusastetta. Eli siitä saadaan niinku vaikeita tai helppoja kiipeilyreittejä vähän niin kuin kaiken tasoisille. Tämähän on mahtava keksintö. Voi kiivetä vaikka kuinka kauan eikä kuitenkaan putoa kovin korkealta. Eikö tämä ole kiipeilijälle vähän turhauttavaa, että kiipeä vaikka kuinka kauan eikä pääs kovin korkealle? No ei varsinaisesti, että enemmänkin siinä on se, että siinä pystyy seuraamaan omien taitojen kehittämistä. Eli siellä on mittari, joka kertoo sen korkeuden ja sieltä saadaan erilaisia vaikeusasteita. Eli voidaan valita helppo, vaikea tai sitten vähän semmoinen siltä väliltä, että se vaihtelee automaattisesti. Jos ihminen suhtautuu kiipeilyyn niin vakavasti, että haluaa kiivetä vaikka Mount Everestille, niin onko siitä apua, että harjoittelee tällä sitä kiipeilyä? Ihan varmasti on. Tuossa on niinku, siellä voidaan valita erilaisia kiipeilyotteita, värikoodeja myöskin. Jos sillä harjoittelee joka päivä, niin aivan samalla tavalla siinä kehittyy kuin millä tahansa kiipeilyseinällä. Kyllä siitä ei siitä ainakaan mitään haittaa ole. Vielä kun joku keksisi sellaisen laitteen, jolla voisi harjoitella reittä pitkin kiipeämistä, niin sen kysyntä olisi varmasti aikamoinen. Mihin asti sitten tämä hinta kiipeää tämmöisellä laitteella? No, tämä on vähän alle 30 000 euroa. Nyt ollaan keksimisen ja bisneksen ytimessä. Tämä on varmasti parasta, mitä kiipeilylle on tuhansia vuosia tapahtunut. Niin perinteinen laji kuin kiipeily on. Tämä tulee varmasti olemaan joka paikassa tämän jälkeen, jakka tämä nyt jalostetaan kunnolla ja tehdään hyvää bisnestä. Tämä sopii tosiaan hotelleille ja kuntosaleille ja vaikka mihin. Et aivan käsittämättömän hieno keksintö. Tämä on itse asiassa yksi parhaimpia keksintöjä, mitä mä oon elämässäni nähnyt. Pääseekö yhtä kovaa lentoon, Pirjo? No ehdottomasti. Mun täytyy sanoa, että tässä sun keksinnössä yhdistyy monta hyvän keksinnön ominaisuutta. Eli tää on helposti ymmärrettävä, tää vaikuttaa helppokäyttöiseltä ja tää herättää sen halun kokeilla. Eli tästä tulee heti se, että minä myös, että milloin pääsee kokeilemaan tota. Nyt mun mielestä mä oon ihan samaa mieltä kollegojen kanssa. Tää kiipeily on ollut voittava laji, se on kasvava laji. Urheilu on muuttumassa aika tavalla. Miettikää 15 vuotta sitten sählyä esimerkiksi. Salibändi ei pelattu ollenkaan. Nyt se on Suomen suurin tai eniten harrastajia sillä lajilla. Ja kiipeily on mun mielestä ollut sellainen, joka voittaa ja hyvät harrastusmahdollisuudet on se, mikä puuttuu. Ja nyt Kaarle tuo sen niin kuin jokaiseen tilaan. Et mun mielestä tässä on todella iso potentiaali. Kiva kuulla. Paljon halusta vielä sanoa tänne, että oikeasti vielä se, että kiipeily voisi olla myös nouseva laji uuden kohderyhmän keskuudessa. Mä näkisin, että tämä voisi olla myös esimerkiksi vanhuksille, koska tässä oli nämä kaikki turvasensorit ja nämä. Tämähän kehittää motoriikkaa ja tässä pystyy ilmeisesti vähän hitaammallakin tahdilla niin kuin kiipeilemään. Ja suomalainen alan johtava yritys on ruvennut tekemään menestyvää bisnestä sillä, että he ei teekään enää pääasiallisesti vaan lasten leikkipaikkoja, vaan he tekee nyt vanhusten leikkipaikkoja. Tämä voisi olla myös sellainen laite siihen kohderyhmään. Aivan. Mä haastan nyt kaikki Suomen kuntapäättäjät ostamaan ainakin yksi tällainen jokaiseen kuntaan. Et se on suomalaista keksintöä, suomalaista yritteliäisyyttä. Sellaista kuntaa ei ole, jos ei tarvita yhtä tällaista. Et se on tehtävä heti. Erinomainen keksintö, pidin valtavasti. Haluu kokeilla. Ihana. Todella suuri kaupallinen potentiaali, että tulee menemään kuin kuumille kiville.